AY:n hallitus lähdössä kotiin Riihimäeltä kohti Helsinkiä pitkän seminaarin jälkeen. Ja tänään herättiin hieman myöhään kestäneen iltaohjelman jälkeen tuossa heti aamu 8 ja loistavat Hotelli Linnea aamupalat oli ensimmäisenä vuorossa. Sen jälkeen sitten puitiin hallitusohjelmaa. Mitä hallitusohjelmaa? Eli siis ihan Suomen hallituksen hallitusohjelmaa 2011 ja miten SYL aikoo siihen vaikuttaa. Eli istuttiin työryhmissä muutamat tunnit ja sitten syötiin lounaat ja lounaan jälkeen sitten eri ylioppilaskunnat esittäytyi sitten. Siinä pari tuntia menikin ja nyt on sitten kello tulee 3:30 ja odotellaan, että jos täällä VR-junat veisi meidät Helsinkiin. Mitä siellä hallitusohjelmassa puhuttiin? Hallitusohjelmassa puhuttiin siis ihan yleisesti eri työryhmissä. Meidän työryhmä keskittyi verotuskysymyksiin ja liikenteeseen ja kuntaan vaikuttamiseen. Tuliko jotain suuria visioita? Siellä käytiin ehkä hieman ton eilisen illan innoittamana. Käytiin aika runsas keskustelu ihan aiheesta ja siellä väläteltiin kaiken näköisiä malleja. Ei kovin virallisissa merkeissä, että ja hauska se on välillä ideoida ihan vapaastikin. Loistavaa, kiitos. Kiitos.